No niin, tervetuloa tänne Inter-IFK Mariehamn-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Paikalla meillä on täällä Jock Draxma ja Magnus Bane. Aloitetaan, Mankku, sinulla aika tarkalleen 3 kuukautta edellisestä matchista, jonka pelasit Veikkausliigassa. Miltä tuntui palata kentille? Tosi hyvältä. Se on ollut tavallaan lyhkänen aika, mutta ainakin mulle henkilökohtaisesti ihan mielettömän pitkä aika. Että ei ole koskaan kiva olla sivussa, on tosi vaikeeta seurata. Mutta joka tapauksessa niin kaikki on mennyt erinomaisen hyvin. Täytyy antaa erikoiskiitos leikkaavalle lääkärille Katri Pernaalle, joka hoiti tämän yhdessä meidän lääkäri Petri Paakin kanssa. He teki hyvää työtä ja vaan heille erittäin kiitollinen siitä, että kivut jäi leikkauspöydälle ja mies on pirteä kuin baseballin taas. Heti kärjen 0-peli. Miltä se ottelu vaikutti sinun silmiin? No se oli aika odotetunlainen, että paljon taistelua, vähän sellaista asemasotaa. Toki me tiedostettiin se, että heidän täytyy vähän riskillä ehkä ottaa enemmän, koska heidän oli ehdottomasti pakko voittaa tämä ottelu. Tosin niin oli myöskin meidän, että pystytään kunnolla taistelemaan mestaruudesta, mikä on meidän tavoite. Me saadaan 1-0 maali siihen, niin maalivahdin suosiollisella avustuksella ja siirtyvät, että se hoitaa sen mielettömän hyvin. Sitten sen jälkeen niin heillä on jotain satunnaisia paikkoja ja heidän maalivahti on kentän paras pelaaja, ketä pelastaa heidät rökälle tappiolta niin sanotusti. Toki mä saan itse yhden hyvän torjunnan siihen 80 plus, mitä siinä oli pelattu, niin se oli tärkeä tietysti, mutta niin muuten niin turha vaikeaksi tehtiin mun mielestä itsellemme tänään, että oltaisiin voitu helpommalla myös voittaa. Teillä oli takana huono ottelu viime viikolta. Miten te saitte joukkueen kanssa käsiteltyä homman sillä tavalla, että saitte voiton? No totta kai käytiin koko kollektiivi, käytiin läpi pelivalmennusta myöten, mutta meillä oli myöskin pelaajien kanssa oma palaveri, mikä koettiin, että vois olla tarpeen sellainen. Ja kaikki ne asiat, mitä siellä puhuttiin, en mene niihin, mitä sieltä puhuttiin, mutta kaikki se, mitä puhuttiin, niin toteutui tänään, että oli todellakin taistelua ja jokainen on selkeästikin ymmärtänyt sen jutun, että mistä pelataan. Että totta kai sen varmasti jokainen on ymmärtänyt joka tapauksessa, mutta joku siinä nyt on toiminut ja ainakin tänään niin on todella ylpeä siitä, että koko joukkue hoiti homman niin kuin oltiin sovittu. Not good results in the recent games for your team. How did you see the game now? Today, difficult game. That you know our foreign, of course, this is the situation. The last chance for them to get a medal. And that's gone now. And the result, I'm happy with the way of playing. We're not in the flow that you see. I think first half we play well, created more than they, but not more than one goal, a lot of chances. Second half, then you see we're not in the flow, because that's the only thing that you have to do. You have to make earlier a goal. They take all the risks, they didn't play normal anymore. They just keep up 5-6 guys putting balls there, and then of course everything can happen if you not score a second goal. And I don't know how many chances we beat blue, even a penalty in the end. And then everything is still possible, of course. So, happy with the result, that was necessary, because I can imagine that we have some fear too, not winning the last games. So this is an important win for us to go into the last 3 games. You have now the international break. Is it a good or bad thing for the team? No. You never know, but we can prepare well, and it will be for every team. I saw yesterday team PS2, it's real football, the nice football is moving away. A lot of teams, it's a lot of fighting and going, and that you see with us, especially when we get balls second half, that the last pass to make it easy, it's not really in the flow, otherwise you have a much easier win today.
and that's a little bit coming in. And okay, you kept your things 2 weeks, you can prepare well for the next game, and that will be same game like this today. Arca needs the points, and okay, we need the points, so it will be the same kind of game like today, but that counts also for the other teams. TPS goes to Mariam, and we'll see. Just going in, it was important for us to win today. That's the most important part.